Hyvät ystävät, me elämme tällä hetkellä historiallisia aikoja. Elämme itse asiassa uudenlaisen sukupolvikokemuksen keskellä. Me elämme maailmassa, jossa turvallisuusympäristömme on muuttunut merkittävällä tavalla, ja se on myös muuttunut peruuttamattomasti. Turvallisuusasiat pohdituttavat ihan aiheellisesti ja ymmärrettävästi meitä suomalaisia tällä hetkellä poikkeuksellisen paljon. Me tietyllä tavalla kuljemme tällä hetkellä sotilaiden termein sodan sumun keskellä. Tarkoittaa siis sitä, että ympärillämme tapahtuu paljon. Ukrainassa ja muuallakin tänäänkin tapahtuu asioita, joista me olemme tietoisia, ja toisaalta myös asioita, joista me emme ole tietoisia. Historiankirjoitus ja jälkiviisastelu on aina asia erikseen, mutta oleellista on, että tällaisessa sodan sumussa, osin epätietoisuuden keskellä, me myöskin kykenemme olemaan päättäväisiä. Me kykenemme ja haluamme mennä eteenpäin. Ja me haluamme myöskin huolehtia valtion perustehtävästä, mikä on turvallisuus. Yksi sellainen kadettikoulun oppi, mikä on jäänyt itselleni mieleen, on se, että kun yhtäällä tapahtuu, niin on hyvä myös katsoa toisaalle. Tässä hetkessä me seuraamme hyvin tarkasti sitä, että mitä Ukrainassa tapahtuu, miten Ukraina ja Ukrainan tukemat länsimaat taistelevat Venäjää vastaan ja miten brutaalisti suoraan sanoen Venäjä toimii. Mutta samanaikaisesti kun katsomme Ukrainaan, niin pidetään mieli avarana. Nimittäin muuallakin tällä hetkellä tapahtuu. Esimerkiksi Malin suunnalla, Taiwanin tilanteessa tai esimerkiksi kun Suomessakin on viime vuosina puhuttu paljon verkkovakoilusta, siis siitä, että miten luvatta varastetaan tietoja tietojärjestelmistä, niin tämä yksi tutkimustulos, johon toki aina kaikkiin tutkimuksiin kannattaa sopivaan lähdekriittisesti suhtautua, kertoo myös siitä, että muuallakin tapahtuu kuin Ukrainassa. Kiinan arvioidaan lisänneen kybervakoilua ja kyberhyökkäyksiä NATO-maihin ja myös globaalisti merkittävällä tavalla samanaikaisesti, kun Ukrainassa käydään sotaa. Olen itse oppinut, tai ehkä paremminkin työura ja elämä on opettanut sen, että me suomalaiset arvostamme rehellisyyttä. Me arvostamme realismia. Ja tässä tilanteessa, vaikka turvallisuus poliittisesti ja Ukrainan tilanne on ikävä, niin uskon vahvasti siihen, että asioita ei pidä hyssytellä, ei toisaalta myöskään pidä luoda tarpeetonta paniikkia. Realismi ja rehellisyys luovat turvallisuutta, kun tiedämme, missä oikeasti mennään. Tiedämme myös ne ikävät faktat. Siltä pohjalta on parempi katsoa eteenpäin. Ja realismia on tällä hetkellä Euroopassa huhtikuussa 2022 se, että Euroopassa käydään suurinta sotaa sitten toisen maailmansodan. Ja on jopa hieman vaikea kuvitella sitä, että jo tässä hetkessä yli 10 miljoonaa ihmistä Ukrainassa on joutunut jättämään kotinsa. Siis lähes kaksinkertainen määrä meitä suomalaisia Suomessa. Tuntuu myös kovin erikoiselta, että Ukrainassa todellakin käydään tuhoamissotaa. Aivan brutaalia sellaista. Sairaaloita, kouluja ja muita siviiliyhteiskunnan kohteita tietoisesti Venäjä tällä hetkellä tuhoaa ja tietoisesti siviilejä tapetaan. Sota on luonnollisesti aina julmaa, mutta tällainen toiminta on sitten jo aivan jotain muuta. Täysin moraalitonta. Se on realismia. Realismia on myös se, että tämän päivän kielenkäytössä, myös meillä Suomessa ja tässä turvallisuuspoliittisessa tilanteessa, me puhumme ydinaseista,
biologisista aseista, me puhumme kemiallisista aseista. Asiat, mitkä uskoisin suurelle yleisölle vielä hetki sitten tuntuivat kovin, kovin kaukaisilta. Ja realismi on myös se ymmärtää, että tämä niin sanottu kuuma sotavaihe, mikä ei tarkoita jatkuvia taisteluita, niin tämä tulee jatkumaan pitkään. Vaikka Ukrainaan saataisiin jonkinlainen aselepo, välirauha, niin on erittäin mahdollista, että siinä vain Venäjä kokoaa rivejään ja voimiaan ja taistelut sen jälkeen tietyllä aikajaksolla jatkuvat. Ukrainassa tai jossain muualla. Hyvät ystävät, me elämme peruuttamattoman historiallisen turvallisuusmuutoksen keskellä. Ja tämä on mennyt meidän suomalaisten tunteisiin ihan ymmärrettävästi. Tuossa hieman aikaa sitten siskoni Maaret Kallion kanssa järjestimme Yle Radio Suomessa turvallisuuden ja toivon illan, johon ihmiset saivat etukäteen lähettää kysymyksiä, kommenttejaan, tuntojaan. Ja niitä tuli aivan valtava määrä. Ja se päällimmäisin ajatus, mikä näissä suomalaisten lähettämissä viesteissä ja puheluissa oli se, että tämä sota Ukrainassa on mennyt meidän suomalaisten ihon alle. Se on mennyt meidän tunteisiin. Ymmärrettävästi. Ja tätä tunnetta ei turvallisuudessa saa missään nimessä vähätellä. Me suomalaiset olemme yleensä hyvin pragmaattisia. Me teemme asioita turvallisuuden parantamiseksi. Esimerkiksi poliisille myöntämällä lisää määrärahoja tai hankkimalla uusia hävittäjiä tai paremmat virustorjuntaohjelmistot kotitietokoneisiin. Mutta turvallisuus on aina hyvin vahvasti tunne. Ja tässä hetkessä se näyttäytyy turvattomuuden tunteena. Ja tätä on johdettava, luotava uskoa ja toivoa tulevaisuuteen, koska sitähän meillä on. Mutta uskon, että tässä keväällä 2022 myös monen suomalaisen silmät ovat avautuneet. NATO-keskustelua, NATOon liittyviä selvityksiä ja galluppeja on tehty kymmeniä vuosia, jopa kyllästymiseen asti. Mutta tänä keväänä on tapahtunut historiallinen muutos. Ja luulenpa, että se johtuu nimenomaan tästä syystä. On tullut hyvin selkeäksi Ukrainan sodassa se, että mikä on NATO-maan ja ei-NATO-maan ero. Aivan kuten Yhdysvaltain presidentti Joe Biden tuo esille tässä twiitissään, niin kyllä Yhdysvallat auttaa hyvin monin keinoin Ukrainaa. Mutta sotilaita Yhdysvallat tai muut NATO-maat eivät Ukrainan maaperälle lähetä. Seurauksena saattaisi olla Bidenin mukaan kolmas maailmansota. Eli kaikesta avusta huolimatta tänäänkin ukrainalaiset taistelevat oman isänmaansa ja suvereniteettinsä puolesta käytännössä itse, koska ei ole NATO-maa. Ja kun puhumme sodasta ja puhumme myös Ukrainasta sekä meidän Suomen isänmaan turvallisuudesta ja sen varmistamisesta, on hyvä huomioida, että tässä sodassa ja turvallisuudessa on viisi ulottuvuutta. Tämä viime syksynä ilmestynyt tuorein valtioneuvoston puolustusselonteko, niin itse asiassa sen tärkein viesti tulee jo esille tuosta kansikuvasta. Sotaa käydään maalla, merellä, ilmassa, avaruudessa ja viidentenä ulottuvuutena kyberympäristö, johon vahvasti myös liittyy psykologinen puoli, eli informaatiovaikuttaminen. Ja kun me huolehdimme Suomessa turvallisuudesta, niin se on tehtävä kaikissa näissä sodankäynnin ulottuvuuksissa. Ja itse asiassa yksi sellainen asia, mitä muun muassa viimeisimmällä sotatieteiden päivillä pohdimme, oli se, että kehityshän ei tähän tule loppumaan. Jos nyt on viisi sodankäynnin ulottuvuutta, niin mikä on kuudes tai seitsemäs?
sitä ei vielä tiedä kukaan, mutta liittyneet teknologian kehitykseen, liittyneet esimerkiksi ihmisaivojen hakkerointiin, siihen, että saadaan ihminen tuntemaan tai tekemään jotain, esimerkiksi tietynlaisia signaaleita tai muina keinoilla. No, nähtäväksi jää. Mutta kun puhumme nyt turvallisuudesta, niin meillä on kaksi maailmaa. Meillä on tämä fyysinen maailma, tämä fyysinen pöytä tässä minunkin edessä, ja sitten meillä on tämä digitaalinen maailma, joka on sitä kybermaailmaa. Ja tässä on hyvä huomata, että lainalaisuudet ovat aika erilaiset. Fyysisessä maailmassa, jos esimerkiksi haluaa mennä Ukrainaan taistelemaan, niin on matkustettava fyysisesti Ukrainaan, mentävä sinne rintamalinjalle ja siellä taisteltava. Mutta rajattomassa digitaalisessa maailmassa, eli kybermaailmassa, tällaisia rajoitteita ei ole. Ja nyt kun yhteiskunnat entisestään digitalisoituu, ja tässä yhteydessä on hyvä muistaa, että me Suomessa elämme yhdessä maailman digitalisoituneimmassa yhteiskunnassa. Siis tarkoittaa yksinkertaisesti sanoen sitä, että se, miten meidän fyysinen yhteiskunta toimii, esimerkiksi energiantuotanto, energiajakelu, vaikka sähkö, meidän terveydenhuollon järjestelmät, logistiikka, finanssimaailma, koko meidän fyysinen yhteiskunta toimii tietoliikenneyhteyksien ja tietojärjestelmien varassa, eli kybermaailman varassa. Ja tämä riippuvuussuhde tiivistyy jatkossa entisestään. Ja nyt kun me puhumme sodankäynnistä, turvallisuudesta fyysisessä maailmassa ja digitaalisessa maailmassa, niin meidän on hyvä huomata, että käytännössä täällä digimaailmassa jokainen, jolla on pääsy verkkoon, voi itse asiassa olla niin sanottu eturintaman taistelija. Täällä myöskin kustannukset tai vaikka esimerkiksi toimijan tunnistaminen on varsin erilaista kuin fyysisen maailman puolella. Ja se, mitä tällä hetkellä paljon kansainvälisestikin toki pohditaan muun muassa Venäjän osalta, on se, että miten kyvykäs tai kyvytön täällä kybertaistelukentällä Venäjä on. Koska nämähän ovat sellaisia kyvykkyyksiä, mitä ei voitonpäivän paraatissa esitellä panssarivaunujen, ohjuksien tai hävittäjien tapaan. Vaan nämä ovat sellaisia, nämä kyberkyvyt, jotka pidetään visusti salassa. Toki kevennyksenä täytyy sanoa, että löysin tällaisen vanhan kuvan Itä-Saksasta vuodelta 1987, jossa oli tämmöinen kansalaisparaati ja siellä tietokoneita esiteltiin. Mutta kun puhumme sodankäynnistä nyt vuonna 2022, niin kyberympäristön merkitys korostuu entisestään. Ja toki me Suomessa seuraamme hyvin tarkasti sitä, että mitä Ukrainassa sekä fyysisessä että täällä kybermaailmassa tapahtuu, jotta me pystymme sieltä ottamaan oppia Suomeen ja vahvistamaan omaa puolustustamme. No mitä siellä Ukrainassa sitten kybersodassa tällä hetkellä tapahtuu? Lyhyt vastaus on paljonkin. Mutta jos vähän analyyttisemmin asiaa lähestyy, niin täällä kybermaailmassa on kolme eri tasoa. On fyysinen taso, teknologinen taso ja sitten sosiaalinen taso. Ja tämä fyysinen kerros tarkoittaa sitä, että se miten meidän digitaalinen maailma toimii ja miten meidän data liikkuu paikasta toiseen, niin data ei kulje pilvessä, vaan se kulkee maalla ja merellä fyysisissä kaapeleissa. Ja tämä monesti unohtuu myöskin Suomessa, että kun puhumme kyberturvallisuudesta, niin 98% meidän data liikkuu paikasta toiseen. Siis on kyse Netflixin katsomisesta, verkkolaskujen tekemisestä tai vaikka sähköpostien lähettämisestä, niin data kulkee fyysisissä maa- ja merikaapeleissa. Ja jos ajattelisin Suomen digitaalisen yhteiskunnan elämänlankoja, niin katsoisin kyllä merikaapeleihin tuolla Itämerellä.
Ja sama koskee luonnollisesti Ukrainaa. 2014, kun Venäjän erikoisjoukot, enää ei tarvitse puhua pienistä vihreistä miehistä, menivät Krimille, niin ensimmäisiä kohteita, mitä heidän piti tehdä, oli katkaista tietoliikenneyhteydet Krimin ja muun Ukrainan väliltä. Käytännössä se tehtiin pulttisaksin. Olivat etukäteen tiedustelleet maakaapelien paikat, ja nämä datakaapelit käytiin pulttisaksilla katkaisemassa. Ei enää tieto liikkunut. Mutta tätä ei ole ainakaan toistaiseksi havaittu Ukrainassa. Ukrainassa tällä hetkellä niin maa- ja merikaapelit näyttävät pääsääntöisesti toimivan. Mikä siis mahdollistaa esimerkiksi sen, että sotilaat voivat reaaliaikaisesti kuvata, niin kuin tässä tämä eräs somevideo kertoo, niin taistelukentältä kuvia itsestään ja vaikka tuhoutuneesta vihollisen kalustosta. Mutta jos ei fyysinen infrastruktuuri toimisi, siis nämä kaapelit, niin tämäkään ei olisi mahdollista. Ja toisaalta tähän samaan liittyy myöskin se, että Venäjä julkisesti kertoo nyt yhä voimakkaammin halustaan irtautua globaalista internetistä, niin kuin nämä vuodetut asiakirjatkin kertovat. No, tähän kannattaa suhtautua sopivalla epäilyksellä, mutta se on hyvä ymmärtää, että Venäjä, kun katsoo tätä kybermaailmaa, niin heille tämä on ensisijaisesti informaatiotila. He haluavat kontrolloida sitä, että millaista informaatiota, on se sitten tekstiä, videota tai kuvaa tai jotain muuta, esimerkiksi heidän omat kansalaisensa näkevät. Ja siksi se, että Venäjä pyrkii irrottautumaan globaalista internetistä, estämään esimerkiksi länsimaisten uutissivustojen näkymisen Venäjällä, liittyy nimenomaan tähän informaatiotilan hallintaan. No, toinen kerros täällä kybermaailmassa on tämä teknologinen kerros. Ja tämä tarkoittaa nyt kaikkia älylaitteita, esimerkiksi läppäreitä, pädejä, älypuhelimia ja niissä olevia ohjelmistoja, käyttöjärjestelmiä, siis softaa. Ja tämä on juuri se kerros, jonka varassa, siis tietojärjestelmät ja siihen liittyvät ohjelmistot, minkä varassa yhteiskunnat toimivat. Ja kun tämä Venäjän laajamittainen hyökkäys Ukrainaan alkoi helmikuun lopussa, niin moni odotti sitä, että Venäjä tekisi tällaisen massiivisen digitaalisen tulivalmistelun, eli lamauttaisi kriittisen infrastruktuurin, muun muassa finanssimaailman sekä energian jakelun Ukrainassa voimakkailla kyberhyökkäyksillä. Näin ei kuitenkaan käynyt. Tälläkin hetkellä pääsääntöisesti kriittinen infrastruktuuri toimii Ukrainassa ihan suunnitellulla tavalla. Toki niin kuin ukrainalaiset itse kertovat ja näyttävät, ja taas toki lähdekriittisyys huomioiden, niin kyllä sinne kriittiseen infrastruktuuriin jatkuvasti hyökätään. Viime viikon luvut ukrainalaisten mukaan kertovat, että havaitsivat 60 vakavempaa kyberhyökkäystä heidän kriittiseen infrastruktuurinsa. Mutta tavalla, mikä ei aiheuttanut suurempia ongelmia. Tai sitten voivat välillä aiheuttaakin. Jälleen vahvistamattomien tietojen mukaan lähdekriittisyys mielessä pitäen muutaman päivän takaa löytyy tällainen havainto, että kyberhyökkäys olisi onnistunut Ukrainan keskeiseen teleoperaattoriin Ukrtelekommiin ja niin, että kun siellä nyt Ukrainassa yli 80% pääsääntöisesti internet on ollut koko aika toiminnassa, niin nyt se olisi hetkellisesti vajaaksi vuorokaudeksi tämän kyberhyökkäyksen takia laskenut 13%. Tällä hetkellä on taas kyetty palauttamaan. Mutta mitään suurempia onnistuneita kyberhyökkäyksiä Venäjä ei ole kyennyt Ukrainaan tekemään.
Ja tämä on asia, mikä tällä hetkellä pohdituttaa kansainvälistä kyberasiantuntijajoukkoa paljon. Miksi ei ole onnistunut? No siihen voi olla useitakin syitä, joita voi tässä hetkessä nyt hieman spekuloida. Yksi on se, että Ukrainan selitys. Yksi on se selitys, että Ukrainan kyberpuolustus on pitänyt. Ei pelkästään sen takia, että siellä on vuosia valmisteltu tätä Venäjän aggressiota vastaan. Täytyy muistaa, että Ukraina on ollut sodassa vuodesta 2014 alkaen. Mutta todennäköisesti erityisesti sen takia, että Ukrainan kyberpuolustuksessa on ollut vahvat kansainväliset kumppanit mukana. Muun muassa Yhdysvallat ja Iso-Britannia, jotka ovat keskeisiä kybervoimavaltioita maailmassa. Mutta ei pelkästään valtiot. Muun muassa julkisestikin ovat kertoneet sellaiset globaalit yhtiöt kuin Microsoft ja Google ovat olleet vahvasti Ukrainan kyberpuolustuksen tukena. Muistuttaa myös siitä, miten elintärkeitä kansainväliset kumppanit maan puolustukselle ovat. Toinen selitys voi olla se, että Venäjä on omassa kyberpuolustuksessaan niin kiireinen, että ei yksinkertaisesti ehdi ja pysty tekemään näitä kaikkia suunnittelemiaan hyökkäyksiä. Tai yksi selitys voi olla, että Venäjällä ei sitten ollutkaan tällaista kykyä valmisteltua. Olisivat halunneet, mutta eivät ole onnistuneet. Tai, mitä itse asiassa aika monikin tällä hetkellä arvioi, Venäjällä tämä kyky on, mutta se odottaa. Odottaa sopivampaa hetkeä. Tai sitten selitys voi olla jotain muuta. Mutta tämä on semmoinen asia, mitä meidän kannattaa seurata. Ja tämä on luonnollisesti asia, mikä ei ole ainoastaan Ukrainaa koskeva asia. Muistetaan nämä erilaiset lainalaisuudet kyber- ja fyysisen maailman välillä. Aivan hiljattain Yhdysvaltain presidentti Joe Biden varoitti yhdysvaltalaisia yrityksiä voimistuvista kyberhyökkäyksistä Venäjältä. Perustuen Bidenin mukaan heidän omiin tiedustelutietoihin ja siihen, että kun Venäjää nyt nämä lännen sanktiot kovasti harmittaa, hyvä niin, niin he iskevät nyt sitten Bidenin mukaan länsimaihin niin kyberhyökkäyksillä. Ja tähän hän kehotti omia yrityksiään olemaan nyt valmiina. Ja sama koskee meitä Suomea. Aiheellisesti suojelupoliisi on meitä tästä myös varoittanut. Ja on muistettava se, että Suomi on sillä samalla listalla, missä Yhdysvallatkin, jossa Venäjä on luetellut itselleen vihamieliset valtiot. Ja toisaalta täällä kybermaailmassa voi myöskin käydä niin, että kun yhtäällä tehdään kyberhyökkäys, niin sieltä sitten niin sanotusti tulee sivuja seurannaisvaikutuksia globaalisti, esimerkiksi jonkun ohjelmistopäivityksen myötä. Ja se näkyykin sitten Suomessa, että meillä ei esimerkiksi tietyt valtionhallinnon tietojärjestelmät toimi. Näin kävi muun muassa NotPetyan haittaohjelman osalta muutama vuosi sitten. Ja tuohon meidän pitää olla nyt valmiina. Kyberturvallisuuden valmiustasoa minun mielestä koko yhteiskunnassa ja meidän yrityksissä on tässä hetkessä nostettava. Kolmas ulottuvuus täällä kybermaailmassa on psykologinen. Tarkoittaa siis sitä, että miten tämän kybermaailman, digimaailman kautta, internetin, sosiaalisen median ja niin edespäin kautta pystytään ja pyritään vaikuttamaan meidän ajatteluun, meidän mielikuviin, arvoihin, yhteiskunnalliseen ilmapiiriin, asenteisiin. Ja tämä on nimenomaan kamppailua mielikuvista, ajatuksista ja sydämistä. Ja keskeisimmät kybertaistelut tähän mennessä Ukrainassa on nimenomaan olleet psykologisia. Ja tällä rintamalla onkin sitten tapahtunut paljon. Informaatiosotaa käydään globaalisti tällä hetkellä.
Tässä on lyhyttä videota siitä, miten jotkut hakkerit ovat onnistuneet hakkeroitumaan Venäjän päätelevisiokanaviin ja sitten muuttaneet siellä ohjelmien sisältöä Ukraina myönteiseksi. Eli ovat murtautuneet Venäjän informaatiopuolustuksen sisälle ja sieltä sitten tuottavat toisenlaista totuutta, toisenlaista mielikuvaa kuin mitä Kreml haluaisi omalle väestölleen kertovan. Ja voi sanoa, että tämä Ukrainan sota jo nyt on ollut ensimmäinen niin sanottu meemien sota. Erilaisia kuvia, erilaisia videoita, erilaisia tällaisia vertauskuvia, niin on internet tällä hetkellä hyvin täynnä. Ja näillähän vaikutetaan nimenomaan mielikuviin, asenteisiin ja ilmapiiriin. Ja näissähän jokainen voi itsekin olla aktiivinen. Mutta kyllä se yksi keskeinen myöskin opetus meille Suomeen ja havainto Ukrainan sodasta liittyy johtajuuteen. Se, mikä mielikuva on syntynyt johtajana olemisesta sotatilanteessa presidenttien Zelenski ja Putin välille, niin sehän on valtava. Toinen kaveri on sellainen, joka on luotiliivit päällä joukkojensa keskellä eturintamassa. Ja toinen on kravaattikaulassa pitkän pöydän päässä. Ei ole vaikea ajatella, kumpi kerää sympatiat. Ja kyllä sanoisin, että Zelenskin toiminta kokonaisuudessaan on johtanut siihen ja on ollut vahvasti edesauttamassa sitä, että länsi on tällä hetkellä niin vahvasti Ukrainan tukena. Tätä tehdään hyvin todennäköisesti myös tarkoituksella. Siis tämänkaltaisia videoitahan me näemme lähes päivittäin. Miten hyvin esiintymiskykyinen presidentti Kiovan kaduilta muiden keskeisten päättäjien kanssa lähettää viestiä sekä omalle kansalleen nostaen maanpuolustustahtoa, yhteishenkeä, mutta myöskin viesti luonnollisesti koko maailmalle. Että täällä me olemme, me taistelemme, me emme anna periksi, me tarvitsemme teidän tukea. Erittäin onnistunutta viestintää. Mutta samanaikaisesti, kun näitä internetissä katsoo, niin kannattaa olla tarkkana, koska myöskin virheellisiä niin sanottuja deepfake-videoita on alkanut ilmestyä, jossa ihan sama presidentti omalla äänellään ja kasvoillaan ja eleillään puhuukin täyttä palturia. Eli on tehty tällaisia väärennettyjä videoita, joilla halutaan Zelenskin imagolla lähettää aivan toisenlaista viestiä, esimerkiksi, että laskekaa aseenne ja antautukaa. Kamppailua mielikuvista ja totuudesta. Ja sen voin jo tässä vaiheessa sanoa, että tämän informaatiosodan Venäjän ja lännen välillä, niin Venäjä on hävinnyt. Kävi sitten sodassa miten tahansa. Mutta samanaikaisesti on muistettava se, että läntinen rintama on vain yksi rintama Venäjän informaatiosodankäynnissä. Keskeinen Venäjän informaatiosodankäynti tällä hetkellä keskittyy omaan väestöön. Siis se, että vaikutetaan omien kansalaisten mielikuviin, tunteisiin, asenteisiin siitä, että tämä sota Ukrainassa on hyvä asia. Ja toisaalta, niin kuin alustavat tutkimustulokset kertoo, niin Venäjän informaatiovaikuttaminen rajojensa ulkopuolelle suuntautuu itse asiassa yhä enemmän heistä katsoen itään ja etelään, eli muun muassa Kiinaan ja Intiaan, josta hakevat itselleen kumppanuuksia. Ja se, mikä on tullut myös tässä psykologisessa puolessa Ukrainan sodassa esille, on tarinoiden voima. Ja tällaisena informaatioteknologian aikakaudella, missä me olemme valtavien tietovirtojen keskellä, niitä tunteita unohtamatta, niin tarinoiden merkitys on aivan valtava. Ja ylipäätänsä siis viestinnän merkitys tämän päivän sodankäynnissä ja psykologiassa. Esimerkiksi tällaisia tarinoita on levitetty ja näiden todellisuudesta ei ole varmuutta.
hävittäjälentäjä Kiovan haamu, josta on useita videoita, miten hän on pudottanut vaikka kuinka monta venäläistä hävittäjää, noussut jo kansallissankariksi. Tai Käärmesaaren taistelijat, jotka eivät antautuneet, kun venäläiset loukot tulivat tuonne Käärmesaarelle, niin käskivät painua jonnekin muualle ja kokivat marttyyrikuoleman. Hieno tarina, mutta ei välttämättä totta. Mutta näistä tarinoista sotatilanteessa saa paljon voimaa. Ja myöskin monenlaista innovatiivisuutta tässä on voinut nähdä. Esimerkiksi tämä Ukrainan puolustusministeriön video, jota jaetaan sosiaalisessa mediassa. Siinä siis kehotetaan venäläisiä taistelulentäjiä luovuttamaan hävittäjänsä Ukrainalle ja siitä luvataan miljoona Yhdysvaltain dollaria. Ja helikopterista luvataan 500 000. No mitä on odotettavissa Ukrainassa seuraavaksi? Voisi sanoa, että kun tässä katsoo nyt edellisiä viikkoja taaksepäin ja tapahtuneita käänteitä, niin yllättäviä käänteitä on luvassa myös jatkossa. Ja siihen meidän kannattaa varautua. Pidän todennäköisenä sitä, että Ukrainassa tilanne menee merkittävästi huonommaksi ennen kuin se muuttuu paremmaksi. Ja tämä on toisaalta tärkeä muistutus meille, että me emme saa turtua siihen, että kun sota jatkuu, että me unohtaisimme Ukrainan. Ukrainan asia on meidän. Jos me emme Venäjää pysäytä Ukrainassa, niin sitten se on tehtävä jossain muualla. Senkin takia Ukrainan asia on meidän. Otan tästä kybersodan käynnistä vielä yhden asian esille, joka on ollut hyvinkin poikkeuksellinen. Kuvaa ehkä tätä nykysodan käynnin mallia. Ukrainan digiministeri Fedorov on pyrkinyt joukkoistamaan kybersodankäynnin Venäjään vastaan. Siis käytännössä hän on esimerkiksi sosiaalisessa mediassa kutsunut koko globaalin yhteisön, jokaisen meistä, mukaan taistelemaan Venäjää vastaan täällä verkkomaailmassa, kybermaailmassa. Ja Ukrainan viranomaiset ovat esimerkiksi antaneet tällaisia maalituslistoja, joista löytyy muun muassa Sharebank ja Yandex, jotka ovat meille suomalaisillekin tuttuja. Että iskekää näihin. Tehkää kaiken maailman jäynää ja ikäviä asioita Venäjälle, niin te autatte sillä meitä. Ja on arvioitu, että tällä hetkellä tässä niin sanotusti vapaaehtoisten Ukrainaa tukevien kyberarmeijassa olisi noin 500 000 ihmistä ympäri maailmaa, myös Suomesta, tekemässä erilaisia asioita Venäjää vastaan tuolla verkkomaailmassa. Onhan se valtava voima. Toki täytyy muistaa, että siinä on myöskin omat vaaransa. Tällä hetkellä kyberluodit viuhuvat kybertaistelukentällä hyvin aktiivisesti eri puolelle. Ja siitä voi olla seurauksena sitten sellaisia seurannaisvaikutuksia, mitä me emme välttämättä kykene esimerkiksi etukäteen edes tietämään. Ja myös tämä globaali kollektiivi, brändi, anonymous, johon voi siis kuulua kuka vaan, on julistanut kybersodan Venäjälle. Eli tässä mielessä voi sanoa, että jos haluaa, niin jokainen voi käydä kybersotaa Venäjää vastaan Ukrainan puolesta omalta kotisohvalta. Ja ainakin sillä informaatiorintamalla, jonka etulinja kulkee meidän jokaisen korvien välissä. Sotaa kotisohvalta kybermaailmassa. Ja paljon meidän pitää myöskin minun mielestä oppia ottaa. Tuo, minkä mainitsin jo aikaisemmin, että se, että on kansainvälisiä kyvykkäitä kumppaneita, valtioita ja myöskin yhtiöitä,
niin vaikka meilläkin Suomessa on paljon hyvää osaamista ja tekemistä, niin kybertaistelukentillä kansainväliset kumppanit on aivan välttämättömiä. Myös se, että miten tämä johtajuus, siihen liittyvä sosiaalisen median käyttö, ylipäätänsä miten johtajuus ilmenee tällaisessa kriisitilanteessa, on varmasti yksi asia, mihin meidän kannattaa Suomessakin kiinnittää huomiota. Miten saamme entistäkin paremmin myös meidän Suomen jo toimivassa kokonaisturvallisuuden mallissa niin eri toimijat toimimaan yhteen. Joukkoistamisen voima, jokaisen ihmisen oman toiminnan merkitys ja myöskin ajatukset siitä, että miten kyberomavaraisia me voimme olla, on asioita, joita me voimme varmasti Ukrainasta jo nyt oppia. Hyvät ystävät, kun laajemmin katsoo Ukrainan sotaa tällä hetkellä ja miettii meidän Suomen oman isänmaamme turvallisuutta ja sen varmistamisen tulevaisuutta, niin uskaltanen jo tässä vaiheessa sanoa, että tässä on ne kolme tärkeintä oppia meille Ukrainan sodasta. Ensinnäkin se, että maanpuolustustahto, toisistamme huolen pitäminen ja oikeanlainen asenne on kaiken perusta. Jos sitä ei ole, jos henkeä ei ole, niin meille käy huonosti. Ja se, että meillä on sitä henkeä, Suomessa on erittäin vahva maanpuolustustahto ja hyvä niin. Ja toisaalta, että meillä on sen hengen lisäksi myöskin vahva oma puolustuskyky. Iso reserviläisarmeija, merkittävä määrä erilaista sotilaallista kyvykkyyttä ja niin edespäin. Aivan elintärkeitä asioita. Ja onneksi me emme ole rauhallisempina aikoina ajaneet alas puolustustamme samalla tavalla kuin esimerkiksi länsinaapurimme. Maanpuolustustahdosta ja omasta puolustuskyvystä meidän on jatkossakin pidettävä erittäin hyvää huolta. Toinen keskeinen opetus Ukrainan sodasta on se, että kyllä läntiset maat kyllä tukevat, mutta sotilaallisesti tuetaan vain NATO-maata. Ja se on todella merkittävä ero. Ja se on myöskin ero siinä, että miten Venäjä katsoo 1343 kilometriä rajaa lännen suuntaan, siis Suomeen. Onko siinä yksittäinen valtio vai onko siinä puolustusliiton rajalinja? Ennaltaehkäisevä vaikutus NATO-jäsenyydellä on hyvin keskeinen. Kolmas oppi kaikessa karuudessaan on se, että Venäjän suhteen meidän on myöskin Suomessa lopetettava nyt viimeistään se sinisilmäisyys. Ja oltava varautuneena ihan kaikkiin skenaarioihin. Ilman panikointia, ilman hyssyttelyä, vaan realistisesti. Siihen meidän kannattaa varautua. Sekä yksin että yhdessä. No mitä tässä hetkessä sitten pitää tehdä? Tärkeää on se, että meidän poliittinen johto, meidän päättäjät kuulee kansalaisten äänen. Kuulee sen, että suomalaiset haluavat varmistaa isänmaan turvallisuuden turvatakuilla ja NATO-jäsenyydellä. Tärkeää on myöskin se, että tässä hetkessä me entisestään vahvistamme omaa puolustuskykyä, tiivistämme yhteiskykyä, yhteistyötä kansainvälisiin kumppaneihin. Tärkeää on myöskin se, hyvät ystävät, että ei panikoiduta. Vaikka sitten minkälaisia yllätyksiä tulisi tahansa Suomeenkin, niin kyllä me pärjätään, kun me pidetään sitä hengestä ja toisistamme huolta. Ei hätäillä, ei panikoiduta, mutta päättäväisiä meidän on tässä hetkessä oltava. Erityisesti hybridivaikuttamisen takia. Uskon siihen, että meidän suomalainen yhteiskunta on lähiaikoina voimakkaan hybridivaikuttamisen kohteena.
tarkoittaa siis hyvin moninaisia keinoja, joilla pyritään horjuttamaan suomalaisen yhteiskunnan toimivuutta, pyritään hämmentämään, luomaan pelkoa, pelottelemaan meitä ja pyritään vaikuttamaan meidän yhteiskunnalliseen ilmapiiriin ja meidän poliittiseen päätöksentekoon. Ja näitä voi tehdä hyvin monilla keinoin. Ja Venäjän hybridivaikuttamisen työkalupakki on hyvin laaja. No mitä tämä hybridivaikuttaminen sitten voisi olla? Uskoisin, että keihään kärkinä ovat informaatiovaikuttaminen eri muodoissaan. Esimerkiksi aletaan kuulla väitteitä historiankirjoituksen oikeellisuudesta, miten Suomi onkin toiminut väärällä tavalla. Tai aletaan kuulemaan väitteitä, huhuja, videoita näkemään siitä, miten me suomalaiset kohtelemme kaltoin Suomessa asuvia venäläisiä. Tai esimerkiksi Ahvenanmaan sopimusjärjestelmä kyseenalaistetaan. Tai esimerkiksi vuodetaan julkisuuteen faktatietoa meidän keskeisten poliittisten päättäjien erilaisista ikävistä asioista, jotka on siis keksittyjä. Tai sitten jotain muuta. Toinen on kyberhyökkäykset, mistä suojelupoliisikin hiljattain varoitti. Meidän yhteiskunnan tietojärjestelmiin, keskeisiin esimerkiksi terveydenhuollon, finanssimaailman tai energianjakelun ja energiatuotannon tietojärjestelmien lamauttamiseen tai häiritsemiseen pyrkiminen tai vaikka tietyt tietovuodot. Tai sitten hybridivaikuttaminen voi olla hyvin moninaiset maa-, meri-, ilmatilan loukkaukset, jossa on kyse vähän laajemmastakin asiasta kuin pelkästään siitä, että lentokone käy muutaman minuutin Suomen ilmatilan puolella. Mahdollista on, että meidän itärajan taakse ilmestyy suuria ihmisjoukkoja, luodaan painetta, tai että Venäjä järjestää sotilaallisia harjoituksia Suomen raja-alueiden lähellä, tai siirtää joukkojaan jopa isoja aseistuksiaan aivan Suomen rajan tuntumaan, pyrkien pelon ilmapiirin luomiseen. Tai vahingoitetaan meidän kauppamerenkulkua ulkomaankauppaan liittyen, tai kiristetään energialla. Tai sitten jotain muuta. Ja kysehän nyt tässä hybridivaikuttamisessa on siis siinä, että käytetään monia eri vaikuttamisen kierrojakin keinoja samanaikaisesti, mutta voimakkuus vaihtelee. Välillä tulee voimakkaampia informaatio-operaatioita, sitten se intensiteetti laskee, sitten kiristetäänkin energialla ja samanaikaisesti niin tuleekin maatilaloukkaus, rajaloukkaus Suomen alueelle. Hyvät ystävät, tärkeintä tässä on, että me pidämme pään kylmänä. Tuli mitä tuli. Tärkeää on myöskin se, että me olemme valmiudessa kohtaamaan näitä erilaisia kierroja ja ikäviä vaikuttamisen keinoja. Yleistä valmiutta reagoida tällaiseen vaikuttamiseen on minun mielestä tällä hetkellä Suomessa nostettava. Kannattaa myöskin pitää mielessä se, että kun yhtäällä tapahtuu, niin katsotaan myöskin toisaalle. Eli ei hairahduta harhauttamiseen. Ja aivan varmasti tästä selviämme. Oleellista on, että tämän vaikuttamisen seurauksena me emme piiruakaan kavenna omaa ulko- ja turvallisuuspoliittista liikkumatilaamme. Sitä vaikuttaja haluaa. Ja sitähän me puolustustahtoiset suomalaiset emme tule antamaan. Minulta on kysytty paljon viime viikkoina, että mitä jokainen voi tehdä. Mitä juuri minä pragmaattisena, käytännönläheisenä suomalaisena voin tehdä? Paljonkin. Tuetaan Ukrainaa monin eri keinoin, jokainen omien mahdollisuuksiensa mukaisesti. Jokaisen kannattaa huolehtia kotivarastaan, eli 72 tuntia tämä valmius esimerkiksi sähkökatkon varalle.
Esimerkiksi Marttaliiton sivuilta löytyy hyvät ohjeet kotivaraan. Seurataan luotettavaa uutisointia ja myöskin oman henkisen jaksamisen ja hyvinvoinnin kannalta irtaannutaan välillä tästä sotauutisoinnista. Muistetaan se, että turvallisuus tehdään lähellä. Arjen rutiinit ja huolenpito läheisistä on aivan keskeinen asia. Kaikkein eniten tutkimusten mukaan meidän turvallisuuden tunteeseen vaikuttaa oma lähipiiri. Siis perhe, kouluyhteisö, työkaverit. Ja tässä jokainen voi olla nimenomaan turvallisuuden tunteen tuottaja, kun pidetään huolta läheisistä. Ja ollaan realisteja, ilman paniikkia, ilman hätäilyä. Ja muistetaan myös kyberhygienia. Eli samalla tavalla kuin nyt olemme oppineet pesemään käsiä, käyttämään maskia, pitämään turvaetäisyyksiä koronan takia täällä fyysisessä maailmassa, niin samalla tavalla perusasiat huolehditaan täällä verkkomaailmassa, kybermaailmassa kuntoon. Varmuuskopiot. Mietitään ennen kuin klikataan. Riittävät vahvat salasanat. Ohjelmistopäivitykset. Niillä pääsee jo pitkälle. Hyvät ystävät, yksi lempilauseitani on tämä marsalkka Mannerheimin toteamus. Eripura omissa joukoissa iskee pahemmin kuin vihollisen miekka. Tässä on suuri viisaus myös suomalaiseen yhteiskuntaan keväällä 2022. Me elämme epävarmassa turvallisuusympäristössä. Yllätyksiä tulemme vääjäämättä kohtaamaan ja sodan sumu jatkuu. Mutta kun me emme anna eripuralle meidän keskelle sijaa, niin me kyllä pärjäämme. Ihan varmasti. Ja tuossa kun hiljattain tulevaisuuden tutkijoiden Elina Hiltunen ja Mikko Duhvan kanssa kirjoitimme kirjan, joka ilmestyi tammikuussa 2022, niin kirja perustuu hyvin laajaan nuorisotutkimukseen. Miten suomalaiset nuoret, 14-24-vuotiaat, näkevät tulevaisuuden? Itse asiassa nuorten viesti oli pitkälti sama kuin marsalkka Mannerheimillä. Kun pidämme toisistamme huolta, huolehdimme yhteiskunnan oikeudenmukaisuudesta ja tasavertaisuudesta ja ollaan yksi yhtenäinen porukka, niin tulevaisuus näyttää hyvältä. Kiitoksia.